aina kun on vaan asia, niin pystyy käydä juttelemaan sen kanssa ja jutella kaikki asiat läpi, että ei ole semmoista fiilistä ollut kertaakaan, kun on mennyt, että no viitiksi minut sanoo, että hyvällä fiiliksellä sinne on mennyt ja vielä paremmalla fiiliksellä on päässyt pois sieltä, että kyllä se on auttanut ja varmaan auttanut jokaista äijää tuolla kopissa. Muista tilata Liiga läpimurtokanava YouTubessa ja klikkaa ilmoitukset päälle niin, et missaa ainuttakaan jaksoa kauden aikana. Kääntämiset olisi sitten. Se sama aktiivisuus, mikä oli eilen harjoituksessa, oli hyvä aktiivisuus. Se pakottaa siihen aktiiviseen, niin saadaan tänään säilymään ja mennään sillä huomenna peliin. Kalle, sulla on nyt niin kuin toka kausi tässä Lukon liigajoukkueessa venellä. Viime kaudella päästä pelaamaan 4 peliä, eli periaatteessa tämä on sun tulokaskausi. Niin ihan yleiset fiilikset, miten tavallaan tämä debyyttikausi liigassa on tähän mennessä sujunut, jos lähdetään ihan sieltä syksystä asti liikkeelle? No hyvin on sujunut omasta mielestä, että itsellä ja joukkueella, että voidaan olla tyytyväisiä, että miten joukkue on pärjännyt ja miten itsekin on tyytyväinen, miten mä oon pelannut, että ei ole kuin suunta ylöspäin tuosta, että ei ole hirveästi semmoisia juttuja, mitä niinku, missä jäisi niinku kiinni. Että hyvältä on tuntunut pelaaminen ja jatketaan siitä. No miten niinku sun oma rooli Lukon tämän kauden joukkueessa? Tosiaan viime kaudella pääsit kauden alettuun pelaamaan muutamat ekat pelit liigassa. Nyt olet ollut koko kaudesta lähtien mukana tässä niinku liigajoukkueen toiminnassa. Mitä ajatuksia niinku omasta suorittamisesta illasta toiseen tähän mennessä? No omasta mielestä mennyt ihan hyvin, että semmoista keskivertoa tekemistä. Että ei hirveästi omasta mielestä tullut semmoisia ohi-iltoja, minkä takia ehkä just on saanut luottamusta valmennuksesta, että on päässyt pelaamaan jokaisessa pelissä. Ja mun oma rooli, niin ehkä se on vielä semmoinen oppiva, että eikä kausi, mutta semmoinen, että kuitenkin pyrin auttamaan joukkuetta voittamaan ja opin uusia juttuja koko ajan, että miten voitetaan pelejä ja kaikkea tämmöistä. Että se on vielä vähän semmoinen oppiva omasta mielestä. Minkälaista keskustelua on ollut valmennuksen kanssa? Mitä he tavallaan odottaa sulta saavansa, kun sä menet tuonne jäälle pelaamaan? No ei ne mitään taikatemppuja oota muuta siellä, että ne odottaa sitä perustekemistä ja just sitä, niitä juttuja, mitä ollaan käyty niin ennen peliä vaikka läpi, että just perussyötöt ja tämmöiset, ei siellä tuotella mitään semmoisia ilmaveivejä tai mitään tämmöisiä piste per peli-iltoja, että semmoista perustekemistä. Oliko sulla mitään selkeitä tavoitteita niin kuin tähän kauteen lähdettäessä? No joo, oli mulla, että pääsee pelaamaan tällä kaudella. Tai niin kuin, että lyö itteni tuohon liigaan kiinni, että pääsee pelaamaan joka pelissä. Että se on ollut mun tavoite tähän ja tällä hetkellä on ollut tavoitteessa kiinni. Otto Sompi, hervasti pääsee jälleen nousemaan laukoon ranteella ja 4-0. Siinä on 19-vuotiaan lukkopuolustaja Kalle Ervastin liigauran ensimmäinen maali. Se tulee, kun käynnissä on toisen erän osalta. Ässiä vastaan liigauran 19 runkosarjaottelu. Lokakuussa 21. päivä kauden eka derby Ässiä vastaan. Se on varmasti sulle siinä mielessä ikimuistoinen ilta ja ottelu, että pääsit tekemään legendaarisen Sisumäen Jaalis ensimmäisen liigamaalin. Joo, kyllä se on, sitä ei ikinä unohda ja varsinkin kun derbyssä pääsee tekemään sen, niin on se hieno fiilis. Miten yleisesti nuo niinku paikallismatsit Ässiä vastaan, niin voisi kuvitella, että nyt on niinku pelaajille semmoisia, mihin syttyy vähän erikseen? No joo, että ne on semmoisia pelejä, että ei tarvi hirveästi niinku ladata silleen itse, että se tulee sitten sieltä, että kun menee sinne alkulämmölle sinne jäälle, niin siinä vaiheessa jo tajuu, että no niin, että nyt on derby, että ei tarvi hirveästi niinku ekstra ladata, että tietää, että derbypäivä, niin se on iso juttu. Sä oot nyt 4 kautta tai vuotta täällä Raumalla Lukon organisaatiossa, nyt toka kausi liigassa meneillään, niin minkälainen ympäristö ylipäätään isossa kuvassa tää on niin kuin nuorille pelaajille sun tapauksessa kehittyy? No, mun mielestä tosi hyvä paikka. Että tää, niin kuin, tää on kiekkokaupunki, että täällä niin kuin panostetaan mun mielestä tosi hyvin junnuihin ja tulee koko ajan apua, jos tarvii ja annetaan niin kuin rauhaa kehittyä, että ei tää niin kuin ole kiire mihinkään ja annetaan työrauha ja hyvät puitteet treenata ja näin, niin
mun mielestä tosi hyvä paikka. Niin ja teillä on aika monipuolinen valmennustiimi, Marko Virtanen päävalmentaja, ja siinä on pari kokenutta entistä pelaajaa myös, Epi Hämäläinen Kauvosaari, niin mikäs siinä kehittyy? Niin, juurikin näin, että kaikilta saa neuvoa, jos haluaa pyytää ja välillä tulee itsekin antaa. Että kaikki on kyllä hyvin, mitä tekeekin, että hyvä näin. Ala! Huistele! Hei! Mene! Sama! Nosta! Vuodenvaihteessa oli Kanadassa, Halifaxissa, Monctonissa alle 20 MM-kisat. Sä olit toissa kaudella mukana alle 18-vuotiaiden MM-kisoissa. Minkälainen kokemus tämä oli sulle pelata näissä alle 20-vuotiaiden MM-kisoissa? Tosi hyvä kokemus, että pääs näkee, että missä menee ikäluokan niin kuin huippu. Ihan huikea kokemus. Totta kai vähän harmittaa se vika peli, mutta otetaan positiiviset jutut sieltä ja mennään eteenpäin. Mutta tosi ylpeä niin kuin meidän joukkue, että minkälainen se oli. Et kaikki tunsi kaikki niin kuin entuudestaan ja tälleen, että hyvä joukkuehenki oli. Että ei niin kuin ole mitään pahaa sanottavaa kenestäkään pelaajasta sieltä. Tai niin kuin kenestäkään ylipäätään siellä. Että oli ihan huippu juttu kyllä kaikin puolin. Aivan tuppiin! Jatko! Voita Nupa, se on sun! Yksi muutos tässä Lukon liigajoukkueen valmennuksessa oli se, että Katja Pasanen tuli mentaalivalmentajaksi. Toki tämä mentaalivalmennus, henkinen valmennus on ollut tuttu juttu Raumalla jo aikaisemmin vuosilta, mutta minkälaista tavallaan sun ja Katjan yhteistyö on tässä mentaalivalmennuksen puolella ollut? No meillä on ollut hyvä yhteistyö, totta kai ekaa kertaa, mutta se vie vähän aikaa. Mutta mä oon tykännyt tosi paljon, että miten on kehittynyt meidän suhde niin kuin tossa, että hyvin on mennyt, että aina kun on vaan asia, niin pystyy käydä juttelemaan sen kanssa ja jutella kaikki asiat läpi. Että ei ole semmoista fiilistä ollut kertaakaan, kun on mennyt, että mä viitiksi minut sanoo. Että hyvällä fiiliksellä sinne on mennyt ja vielä paremmalla fiiliksellä on pystynyt pois sieltä. Että kyllä se on auttanut ja varmaan auttanut jokaista äijää tuolla kopissa. Katja, sä aloitit kesällä Rauman Lukon liigajoukkueen mentaalivalmentajana, niin mitä mentaalivalmennus on ja mihin sillä ylipäätään pyritään? No, pyritään auttamaan niin kuin urheilija saavuttaa se potentiaali, mitä se itse hakee. Eli saada semmoinen suoritustunne, onnistumiset, huomata ne onnistumiset, käsitellä epäonnistumiset ja auttaa sitä urheilijaa niin kuin sitä kautta sillä tunnepuolella ja tavoissa toimia, että se pystyy pelaamaan sillä tasolla, joka haluaa pelata. No, jos puhutaan niin kuin nuorista pelaajista, alle 20-vuotiaista pelaajista, kuten vaikka nyt Kalle on, niin mikä niin kuin heidän tapauksessaan on erityisen tärkeää? Onko se jotenkin niin kuin, eroako se jotenkin nuorten pelaajien kohdalla, miten heidän kanssaan tulee toimia? No, yleisesti aina nuoret pelaajat, niin odotukset on hirveän kovat omat ja muiden, ja silloin käsitellään sitä, että mitä muuta on kuin pelkästään se urheilija ja paljon niin kuin siihen käsitellä niitä asioita, miten se polku menee, koska kaikkihan haluaa heti onnistua. Ja silloin yleensä, kun me halutaan jossain asiassa onnistua, niin sitten me keskitytään, että miten me vältytään niitä epäonnistumisia. Ja silloinhan meidän keskittyminen menee väärään asiaan, niin myös semmoisia asioita, että yleisestikin nuori urheilija ja muuta niin kuin riippumatta lajista tai paikasta, niin harjoitellaan, niin kuin miten me voidaan itse hallita niitä tunteita. Tunne kuuluu aina urheiluun, mutta se, että me hallitaan sitä tunnetta, eikä tunne hallitse meitä, niin se on siinä se, mitä useimmiten harjoitellaan. Minkälaisista asioista ylipäätään siellä niin kuin puhutaan? Onko se enemmän sitä, että jos pelit menee vähän heikosti, ei ole tyytyväinen siihen, mitä tuolla kaukolossa esittää, niin sitten tavallaan on joku henkilö, kenelle puhua, avautua tunteesta? No joo, mutta siellä pystyy puhumaan mistä vaan. Et mikä on vaan mielen päällä, niin pystyy mennä juttelemaan sinne. Ja sitten jos ei ole mitään juteltavaa, niin ei tarvitse jutella. Et voi olla vähän hiljaakin. Sitten kans kaikkea, että miten niinku parannetaan niinku mentaalia muutenkin. Että
miten on, niin kuin, että jos on vaikka tupla peli peräkkäisenä päivänä, että se on lauantaina vähän raskaampi olo. Että käydään niitä juttuja läpi, että miten pystyy niin kuin kuitenkin lataamaan 100% itsestään irti. Että ihan niin kuin laidasta laitaa pystyy käydä läpi sen juttuja. Millä tavalla Kalle on ottanut tämän teidän välisen yhteistyön vastaan? No, kyllähän niin kuin meidän nuoret pelaajat yleisestikin, niin kyllähän ne haluaa tehdä niitä asioita sen, että miten ne pystyy vaikuttamaan siihen omaan tekemiseen ja muuta. Että täällä yleisestikin on ollut tosi niin kuin hyvä vastaanottava ilmapiiri ja ollaan tehty yhdessä töitä. Ja kuka meistä ei haluisi kehittyä siinä omassa tekemisessään, niin ollut silleen hyvät lähtökohdat. Ja siinähän meillä on todella taitava, monipuolinen, hyvä pelaaja ja tulevaisuuden pelaaja, niin mikä sen hienompaa. Maanantai, tiistai, nopeusreini, niin päätin, että nää tähän rappuset. Ei siinä muuta. Jos puhutaan harjoittelusta, niin tietysti tässä kauden aikana pelit määrää aika pitkälti sitä, että miten pystyy ylipäätään viikoittain harjoittelemaan, niin miten sä oot tavallaan itse löytänyt semmoisen sopivan niin kuin harmonia siihen harjoitteluun, kun pelataan paljon, niin tuntuuko, että niin kuin pystyisi treenaamaan enemmän vai onko tuo niin sopiva määrä, mikä tällä hetkellä on? No, me ollaan Harrikaan käyty ennen kuin kausi alkoi. Jokainen periaatteessa kävi läpi reeniohjelma tai niin kuin viikolta, että mitä tehdään joka viikko, minkä näköistä ohjelmaa. Ja mulla osalla käytiin hyvin läpi, että se on toiminut mulla joka viikko, että ei ole mitään ollut, että pelissä ei pystyisi pelaa täysillä. Että se on jokaisella yksilön asia, mitä on käynyt läpi. Että mulla on ainakin toiminut tosi hyvin toi, miten Harrin kanssa käyty läpi, että ei ole mitään erikoista siinä. Jos mietitään pelaajien harjoittelua, se nyt on ehkä sanomattakin selvää, että se on erilaista kesällä. Ja siinä vaiheessa nyt tässä tapauksessa, kun kausi on käynnissä, niin mitkä ne isoimmat erot tavallaan siinä harjoittelussa on? No, mun filosofiassa on se, että me kesällä harjoitellaan tietysti peruskuntoa, mutta me myöskin harjoitellaan harjoitteita, joita tullaan käyttämään täällä talvella. Eli kesällä jokaiselle yksilölle pyritään rakentamaan sellainen optimaalinen harjoitusohjelma, jota he noudattaa sitten talven aikana. Eli me ollaan rakennettu pelaajille henkilökohtaiset treeniohjelmat ja aika vähän tehdään sitten yhdessä joukkueena oheisharjoittelua. Että yleensä viikon eka treeni saattaa olla sellainen, jonka mä vedän yhteisen, mutta muut harjoitukset sitten pelaajilla on omat ohjelmat, joita he toteuttaa. Eli se on oikeastaan ainoa ero kesään, että pelaajat tekee hyvin paljon niitä omia heille räätälöityjä treeniohjelmia. Minkälaista keskustelu Harrin kanssa on ollut tavallaan, että mitä osa-alueita sieltä on tullut ikään kuin kehitettäväksi, mitä sun kohdalla niin pitää vielä parantaa entisestä? No, mullahan on vähän kaikkea pitää parantaa, mutta ehkä ylävartalo on niin kuin kaikista isoin asia. Eli tämä punttisali on tuttu juttu. Kyllä. Et ylävartalo on varmaan se isoin ja sitten tietenkin aerobiat ja kaikki tämmöiset jutut. Et siinä on varmaan ne isoimmat mun mielestä. No, nuorten pelaajien fysiikkaa pitää vielä rakentaa. Eli heillä on vähän enemmän ekstra harjoittelua ihan kaikilla sekä voiman, kestävyyden, nopeuden osa-alueilla. Tietenkin riippuu vähän sen pelaajan profiilista, mutta yleensä heillä on ekstra harjoitteita. Että jos kokenut pelaaja harjoittelee kerran päivässä, niin nuorilla pelaajilla on parina päivänä viikossa kaksi harjoitusta. Että se on yksi semmoinen ero. No, Harri puhui tuossa aikaisemmin siitä, että teillä on täällä Lukossa käytössä tämmöinen niinku sykkeiden mittaaminen, millä se sitten ikinä tapahtuukaan, sykevöillä tai muilla, niin kuinka valveutunut sä, tai kiinnostunut sä ylipäätään itse oot näistä sykehommista? No, tarpeeksi kiinnostunut, että kyllähän niin kuin, kyllä mä katson aina melkein joka viikko pelin jälkeen peliin laitetaan sykevyöt ja katson sykkeet läpi, että miltä on näyttänyt, että sitten palautumisenhän se on vähän enemmän, että näkee, että miten palautuu vaihon aikana vaihossa ja ei siinä, kyllä se kiinnostaa, mutta en mä keskity liikaa siihen, että pitää käydä läpi kuitenkin, että pystyy kehittymään. Kokeneista pelaajista suurin osa on hyvinkin kiinnostuneita. Nuoret on, he ei ehkä ymmärrä vielä sitä, mutta koko ajan lisääntyvässä määrin ja
ja kun peleistä näyttää niitä sykkeitä ja havainnollista, että tuossa sulla nyt se nousee se syke maksimiin, mutta sepä ei palautunutkaan tuossa sun vaihdon, kun sä olit vaihtopenkillä ja ei seuraavassakaan palautunut, niin kyllä he sitten rupeaa ymmärtämään, että sillä on yhteys sen kanssa, että se on se maitohappo, joka jyllää siellä jaloissa ja tuntuu ikävältä. Ja sitä kautta, kun he sen konkretian tajuaa, niin se kiinnostus näyttää lisääntyvän. Niin, no nyt tässä liigassa sulla on niinku peliaika keskellä ollut reippaasti päälle 10 minuuttia, niin onko semmoinen fiilis, että pystyisi vielä vaikka tuplat laittaa siihen päälle? Joo, on semmoinen fiilis, mutta just kun katsoo vaikka, että okei, nyt on ollut 10 minuuttia peliaikaa ja seuraavana reenit, niin sit mä jään vähän luistelemaan sinne jäälle reenitten jälkeen. Että 20-24-vuotias, niin hänellä on niin sanottu kehon oma rakentava hormonitoiminta kaikkein kovimmillaan, ja sen takia he pystyvät myöskin määrällisesti harjoittelemaan niin, että niistä palautuu enemmän kuin se kokeneempi pelaaja. Se peliaika nuorilla on myöskin pikkasen pienempi usein, ja sekin mahdollistaa sen, että voi sitten harjoitella vähän enemmän. Et se kokonaisviikko harjoitusmäärä, niin ei se loppujen lopuksi nuorilla hirveän paljon niin kuin heitä siihen paljon pelaavaan kokeneeseen, eli me pyritään harjoittelulla kompensoimaan sitä vähäisempää peliaikaa ja toisaalta sitten tätä hyödyntämään tätä nuoren urheilijan testosteronibuustia, mitä heillä on. Aikaa! Älä ole noin vaarallinen! Koko ajan saa pelkää. Niin joo, nupa on. Hei! Mati! Hei! Sieltä, Tamu! Eikä Milu! Milu! Siitä! Tamu! Pitäis pelaa nopea pakkipakkia sit ylös. Vähän enemmän puhetta. No nyt kun tästä tammikuun loppuun mennään, tosiaan Lukokausi, no se on ollut loistava sarja kärjessä melkein kauden alusta lähtien, niin miten sä näet niin kuin näkymät tästä, kun lähdetään ottelu kerrallaan, viikko kerrallaan painaa kohti kevättä ja kevään ratkaisupelejä? No siis, me ollaan kärjessä ja jokainen joukko varmasti seuraa meitä, että lataa se ekstrasti jokaisen peliin, mitä vastaan meitä pelaa, että meidän pitää olla herellä joka pelissä, ettei voida antaa yhtään siimaa ja tiedetään, että siellä on kovia joukkueita meidän takana, että ketä haluaa tulla sen kärkipaikalle. Että jokaisen pitää latautua siihen jokaisen peliin, mutta pitää mennä peli kerrallaan, että katso sitten missä ollaan, kun runkosarja loppuu.